hengelliset asiat esillä millään tavalla? No ei oikeastaan, että ei sillä tavalla uskova, tunnustava perhe, että enemmän sitten semmoinen niin kuin vielä silloin 80-luvulla ehkä koulussakin oli enempi sitä hengellistä. Meillä oli ainakin uskova opettaja. Et sillä lailla hengelliset asiat kyllä oli mukana ja iltarukous ja se, mutta mä ajattelin, että mä olin vahvassa lapsenuskossa, mutta tulin sitten rippileirillä varsinaisesti uskoon. Ootko ollut sieltä niin kuin ihan rippileiristä asti nyt sitten henkilökohtaisessa uskossa tavallaan? No olen. Kyllä mä ajattelen, että mä tein silloin niin vahvan päätöksen sen seurauksena, että oli niin vahva etsikkoaika. Että sitä ei oikeastaan halunnut enää niin kuin lähteä etsimäänkään muunlaista elämää kuin sitä niin kuin aitoa. Ja sillä matkalla oikeastaan on edelleen, että mistä se kaikista aidoin elämä löytyisi. Joo. Mulla on semmoinen käsitys ollut, että jotkut ihmiset on tullut uskoon, mutta ei ole lähtenyt seuraamaan Jeesusta, ja jotkut on tullut uskoon ja lähtenyt seuraamaan Jeesusta. Miten sä tavallaan erottelisit näitä asioita, tai miten se sun omalla kohdalla silloin ripariaikaan meni? Tulitko vaan uskoon vai lähditkö myös seuraamaan Jeesusta? Niin, ehkä se on se sydämen asenne. Mä halusin tehdä sen valinnan, että mä seuraan Jeesusta, vaikka tiesin, että ja siltä se vaikuttikin, että ei se ratkaisu sieltä pamahda mitenkään niin kuin, mitä ehkä olettiin, että elämästä tulisi tietynlaista nyt, kun minä olen uskossa, vaan ehkä siinä kävikin päinvastoin ja on joutunut niin kuin lähtemään semmoiselle niin kuin itsetuntemuksen matkalle, mitä mä ajattelen, että Jumala kutsuu siihen niin kuin itsensä tuntemiseen ja löytämiseen, joka on sitä totuutta minusta itsestäni ja totuutta Jumalasta. Että semmoisella matkalla oleminen on välillä aika haastavaa ja raskasta, mutta sieltä löytyy sitten se suurin ilo toisaalta, kun mä tunnen itseni ja tunnen Jumalani. No sä oot tässä viimeiseen, onko reilu vuosi vai mitä aikaa sä oot opiskellut? Mitä sä oot opiskellut tarkkaan ottaen? Niin, 2 vuotta on tässä vähän vajaa opiskellut tällaista terapeuttista sielunhoitoa. Se on Kansanraamattuseuran säätiön tuolla Vivamo-opistolla Lohjalla tapahtuva koulutus. Mitä kaikkea tämä koulutus pitää sisällään ihan konkreettisesti? Niin, no niitä koulutusosia on tietysti tosi paljon, mitä kaikkea niin kuin opiskellaan, mutta se siis käytännössä yhdistää niin kuin hengellisen ymmärryksen ihmisestä ja ikään kuin psykoterapeuttisen ja terapeuttisen ymmärryksen ihmisestä. Eli niin kuin ihminen ja Jumala kohtaa tällaisessa terapiatyössä. Ja Jumala on se, joka on se suurin auttaja siinä ja ihminen siinä välissä vain niin kuin apumiehenä. No, minkälaisia oivalluksia tai tämmöisiä heräämisiä itsessäsi on syntynyt tämän opiskelun kautta? No ne oivallukset ja heräämiset ja varsinkin niiden etsintä, että mä tahdon elämääni niitä oivalluksia, niin on alkanut varmasti jo silloin, kun on uskoon tullut, että tämä on ollut niin kuin hyvin pitkä matka, mutta ehkä semmoinen niin kuin kaikista tiiviin vaihe on ollut nämä pari viimeistä vuotta ihan oman elämäntilanteenkin tähden, mutta myös sen koulutuksen tähden, että pääsisi sellaiselle paikalle, missä löytyisi ikään kuin oikea suhde Jumalaa ja oikea suhde minuun. Eli niin kuin oikea kuva Jumalasta ja oikea kuva minusta itsestäni, että ne palaset asettuisi paikalleen, joka niin kuin antaa siihen uskoelämäänkin ihan uudenlaista vapautta ja iloa. Ja mä sainkin tässä eilen itse asiassa mun ystävältä sellaisen sähköpostin, missä luki, että paikka, johon Jumala meitä kutsuu, on paikka, jossa kohtaa minun suurin iloni ja maailman syvin kaipuu. Ja mä jäin sitä pitää vähän niin kuin pureksia ja miettiä, että mitä se tarkoittaa. Mutta jos se, että mä löydän oman luovuuteni, joka varmaan on se suurinta iloa tuottava asia, ja se olisi samalla se, mikä vastaa maailman kaipuuseen, niin vau, mahtava yhtälö, että tämä elämä saisi olla mulle siis sitä
iloa tuottavaa ja samalla se vastaisi siihen maailman kaipaukseen. Eli se, että mä teen jotain sellaista, mikä tuottaa mulle iloa, niin se tuottaa isälle iloa, taivaan isälle iloa, ja myös kun maailma sitä katselee, niin se näyttää ihanalta ja puoleensa vetävältä myös maailmalle. Joo, toi kuulostaa siltä, että sulla on ollut oikein omaakin sellainen matka tässä niin kuin menossa niin kuin siihen itses tuntemiseen ja myöskin niin kuin suhteeseen Jumalaan. Pääsinkö yhtään kärrylle? No kyllä on, ja se jatkuu, ja jotenkin siitä on vielä vaikea niin kuin puhuakaan, kun ei itsekään tiedä, mihin se vielä vie. Et on vaan semmoinen aavistus ja semmoinen kutina siitä, että jotakin on hyvää tulossa. Ja ehkä niin kuin tärkein tässä vaiheessa oivaltaa se, että se on Jumalan mielenmukaista, että me löydetään oma luovuutemme ja se oma minuutemme, ja että siitä nousee se ilo ja vapaus. Eli se minun olemiseni on perusteltua, se on merkityksellistä, se on tärkeää. Että se tuottaa isälle iloa, ja silloin minäkin olen vapaa olemaan oma itseni. Ja mikä sen ihanampaa elämässä kuin saada olla oma itsensä. Varsinkin jos on tukahduttanut itseään monien vuosien ajan, niin sen suuremmalta ja paremmalta se tuntuu. Hymystä päätellen matka on ainakin hyvällä mallilla tähän iloon päin. Hyvä. Hei, viimeinen kysymys, Elina, tiukka kysymys. Mistä Elina unelmoi? Miten Jumala voisi sua käyttää eniten? No kyllä se liittyy kaikkeen tähän äsken sanottuun, että unelmoin siitä, että en enää siis siitä, mitä ehkä joskus aikoina, mikä oli semmoista suureellista, että jotenkin tavoittaa maailmaa ja maailman ihmisiä ehkä jollain semmoisella ulkoa ohjautuvuudella tai suorittamisella tai muulla sellaisella tiukkapipoisuudella ja uskonnollisella asioiden seuraamisella, vaan sillä, että se minusta vaan kumpuaa. Siis mun suurin unelma on se, että minä saan vain olla sitä, mitä olen. Ja se on viesti maailmalle, että tuossa on jotain hyvää ja haluttavaa. Hei, kiitos Elina tästä, ja hyvät katsojat, pienen katkon jälkeen me tullaan rukoilemaan kaikkien teidän puolesta. Nyt katkolla. Tervetuloa hyvä katsoja tähän viimeiseen osioon tässä Come Together Live-lähetyksessä. Meillä on nyt tämä porukka, joka oli tuossa äsken yksitellen haastateltavana, valmiina palvelemaan just sinua, rohkaisemaan sua ja rukoilemaan sun asioiden puolesta. Elina, sä olit tässä äsken viimeisenä paikalla, et toki vähäisimpänä, mutta saat olla nyt ensimmäinen. Saat aloittaa tämän rukouspalvelun. Ole hyvä. Kiitos taivaan Isä tästä illasta ja mahdollisuudesta rukoilla nyt juuri niitä asioita, mistä äsken puhuin. Isä, mä rukoilen kaikkien niiden puolesta, jotka kaipaa elämässään päästä jotenkin aukeamaan ja puhkeamaan kukkaan niillä alueilla, mitkä ei ole elämässä vielä saanut aueta tähän saakka. Mä rukoilen Isä sitä, että jokainen voisi tunnistaa sen oman luovuutensa ja sen, mikä ehkä on ollut alaspainettua ja tukahdutettua. Sydän saisi alkaa janoamaan sitä, mikä on sitä syvää sisintä, mikä tuottaa Isälle iloa. Mä rukoilen Isä sitä, että sä voit parantaa sellaisista haavoista, mitkä estää löytämästä omaa itseään, löytämästä Jumalaa, kohtaamasta Isää isänä. Sellaisena isänä, joka rakastaa ja hoitaa. Mä rukoilen Isä, että sä kirkastat totuutta niin, että tulee oikea suhde sinuun, oikea kuva minusta ihmisenä ja oikea kuva Jumalasta kaikkivaltiaana isänä.
Jeesuksen nimessä. Mulla on tässä tällainen Raamatun paikka, jonka mä haluan lukea ensin rohkaisuksi kaikille. Se on Jesaja 41 ja 10. Älä pelkää, minä olen sinun kanssasi. Älä arkana pälöile ympärillesi, minä olen sinun Jumalasi. Minä vahvistan sinua, mitä ikinä tuleekaan, minä autan sinua. Minä tuen sinua vakaalla lujalla kädelläni. Kiitos Jumala, että sä herättelet ja nostat ylös sun kaikkia omias ympäri Suomea ja ympäri maailmaa. Ja kiitos, että sä yhdistät meitä kaikkia, niin että me ei olla siellä omissa kuppikunnissamme ympäriinsä ja sikin sokin, vaan että me saadaan niin kuin kokoontua yhteen ja yhdistää meidän voimat ja oikein palavana niin kuin nostaa maailmalle esiin sen sun suuruutesi, sen kaiken hyvän, mitä sä annat meille ja oot suunnitellut meille. Koska sulle ei ole kellekään mitään pahaa annettavaa eikä tehtävää, vaan sä haluat kaikkea hyvää meille. Jumalan rohkaise oikein ja auta kaikkia ymmärtämään, kuinka mahtavia ja arvokkaita jokainen yksilö on ja mitä mahtavaa me voidaan tehdä yhdessä, kun me yhdistetään meidän voimat. Ja Jumala, aletaan käyttää niitä lahjoja, mitä sä annat ja astutaan rohkeasti siihen sun antamaan asemaan. Amen. Oi Herra, anna meille kaikille uskovaisille semmoinen jano sun puoleen ja jano pyhä henkeä. Että me janotaan sellaista pyhän hengen kosketusta ja voitelu meidän elämässä, jotta me voidaan olla Herra sun käytössä enemmän. Että me ei purista itsestämme jotain semmoista, mitä liha tuottavaa. Että se voisi olla Herra sun hengellistä hedelmää ja sun, mitä kaikkea sä Herra haluat antaa meille taivaan isänä. Kosketaan oikein väkevällä tavalla koko Suomen kansaa ja anna vaan pyhän hengen koskettaa ja virrata ja semmoinen, että pyhän henki saisi vaan pulputa meistä semmoinen kuin elävä lähde, että se voi olla elämäksi monille. Se voi olla elämäksi niille, jotka seuraa meidän elämää, on meidän tuttavapiirissä, ystävät, perhe ja kaikki, niin saa vaan huomata, että meissä on jotain semmoista huikeutta. Se ei ole vaan jotain hyvää tai jotain suht hyvää, vaan se on jotain niin huikeeta, Herra, mitä sä haluat antaa meille. Ja se ei pelkästään meille, vaan meidän kautta myös kaikille muille. Et anna sen tulen, vaan roihuta, että se ei nimenomaan ole mikään pieni nuotio, vaan semmoinen pieni liekki tai kipinä, joku hiillos, vaan se voi olla kunnon pyhän hengen roihu ja saa polttaa meistä kaiken turhan kuonan, kaiken turhan, mitä me elämässä on. Et täytä meitä oikein pyhällä hengellä, Isä, ja vaikuta meidän kautta. Ei sen takia, että me voitaisiin olla ylpeillä sillä, että mitä me ollaan, vaan se, että sun nimi tulisi, Herra, kirkastetuksi niissä ihmetteoissa, mitä sä tulet tekemään täällä Suomessa ja ympäri maailmaa, Herra. Anna tällainen jano sun puoleen, Herra. Täytä ja käytä meitä. Halleluja. Okay. Jes, mä haluan vielä rukoilla jokaisen katsojan puolesta, joka sairastaa tänään. Olipa sun sairautus minkälainen tahansa, niin Jeesus on voimallinen koskettamaan tänä iltana sua. Hän sanassaan ilmoittaa Jumalan täydellisen tahdon. Hän paransi sairaita täällä kulkiessaan, kävellessään, laskemalla käsiä heidän päälleen, julistamalla vaan Isän Jumalan sydämeltä asioita, ja ihmiset sai terveyden. Ja hän sanoo, niin kuin tuossa alkuun luettiin noita Raamatun paikkoja, että parantakaa sairaita, herättäkää kuolleita ja niin edelleen. Me halutaan rukoilla nyt tässä loppuhetkessä niiden ihmisten puolesta, jotka sairastaa tai kokee kipua. Laita vaikka käsi siihen sun kipeän kohdan päälle ja ota nyt uskossa vastaan tämä rukous ja tämä sanoma Isän Jumalan sydämeltä. Mä haluan vain julistaa sulle, hyvä katsoja, että Jeesuksen nimessä, hänen haavainsa kautta sun sairautes paranee tänä iltana. Mä vaan julistan sitä, että olipa se sun sairaus kuinka vakava tai vaikea tahansa, niin Jeesuksen käsi on voimallinen koskettamaan tänä iltana sua. Mä haluan kiittää siitä, että Jeesus parantaa tänään
syöpäsairaita. Jeesus parantaa tänään mielen alueiden sairauksia. Jeesus parantaa tänään lihasrappeumia, lihaspohjaisia peräisiä sairauksia, luissa olevia sairauksia, erilaisia vaikeita sisäelinsairauksia. Me voimme julistaa Jeesuksen nimen voimaa kaikkien noiden sairauksien yli, koska Jeesuksen nimi on korkeampi kuin mikään muu nimi maailmassa, mikä nimi tunnetaan tai ääneen on ikinä lausuttu, niin Jeesuksen nimi on voimallinen poistamaan ton sun sairauden tänään. Ota se uskossa vastaan, ollenkaan epäilemättä, etteikö Jumala voi ja etteikö hän haluaisi koskettaa juuri sinua. Isä, mä kiitän siitä, että me ollaan saatu pitää tätä lähetystä tänään tältä Forssasta ja me halutaan siunata erityisesti tätä meidän omaa kotikaupunkia. Me halutaan siunata forssalaisia, kaikkia niitäkin, jotka ei vielä Jeesusta tunne, että he vois tulla tuntemaan Jeesus sinut ennen kaikkea pelastajana ja vapahtajana, mutta myöskin parantajana. Kiitos Jeesus, että sä tässä hetkessä kosketat sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin etsinyt jotakin suurempaa elämäänsä, mutta eivät ole jostain syystä vielä löytäneet. Mä vaan julistan, että tämän lähetyksenkin kautta Jeesus sun kätes yltää noiden janoisten ihmisten elämä ylle niin, että he saa kokea tässä hetkessä, että Jeesus on elävän Jumalan poika ja hän elää ja vaikuttaa tänään edelleenkin. Ja hän haluaa koskettaa minua tänään rakkaudellaan. Mä vaan julistan myöskin sitä, että te uskovat, jotka katsotte tätä ohjelmaa nyt ja olette kokenut pitkän aikaa ahdistuneisuutta, penseyttäkin jopa hengellisiä asioita kohtaan ja olette miettinyt sitä, että kuuleeko Jeesus minua edelleen, toimiiko hän edelleen, haluaako hän vaikuttaa minun kautta, että vastaus on, että kyllä haluaa. Hän haluaa sytyttää sinut Jumalan pyhän hengen tulella. Hän haluaa vahvistaa sinua, hän haluaa rohkaista sinua. Ja tässä hetkessä tänä iltana sä saat vastaanottaa pyhän hengen tulta. Ja saa puhaltaa siellä sun kotisohvallasi tai missä ikinä katsot tätä lähetystä niin, että Jumalan kirkkaus, hänen voimansa ja hänen vaikutuksensa, hänen henkensä saa virvoittaa sinua tässä hetkessä. Mä julistan sitä Jumalan mielisuosiota sun ylle, että sä saat alkaa elämään aivan erilaista elämää, kun sä oot tähän asti elänyt. Sellainen Jumalan rakkauden voitelu vaan laskeutukoon sun päälle, että sä saat todellakin kokea sen, että Jumala on ja hän haluaa vaikuttaa ja tehdä työtä myös sinun kautta ja haluaa, että sinä olet valona ja suolana maan päällä kulkemassa ja näyttämässä Kristuksesta tietä ja esimerkkiä. Aamen. Hei, kiitos kun olet ollut mukana tässä lähetyksessä, olet ollut katsomassa tätä ohjelmaa. Voi olla, että palaamme vielä joskus ruutuun. Sitä ei tiedä. Minkälaiset fiilikset teille on jäänyt? Hyvät. Ehdottomasti hyvät. Ihan positiivisen yllättyneet. Joo. Tämä oli niin kuin eka kerta Forssasta ja teille taisi olla myös eka kerta kameroiden edessä. Kiitos hei, että olette ollut mukana ja kiitos, että olitte rohkaisemassa meidän katsojia ja saadaan olla sitä tekemässä myös jatkossakin tästäkin eteenpäin. Todellakin huomenna Come Together-ilta täällä Nikkilänkatu 2 Forssa. Olet tervetullut lämpimästi. Ja pysy myöskin kanavalla www.tv7plus.fi. Tältä kanavalta näet paljon hyvää rohkaisevaa settiä, mikä kannustaa sua eteenpäin. Ja niin saat elää Jumalan täyteistä elämää ja Pyhä Henki saa vahvistaa sinua ja rohkaista sinua eteenkin päin. Vilkutetaanko vielä meidän katsojille? Moikka!